No niin, hyvää huomenta. Ladies and playboys, boys and girls. This is the Monday morning. No great morning. Paska, huomenta vaan. Mitä mä sanoisin, että kyllä lähti aika kuralle tääkin aamu tästä, että en tiedä mikä mulle tuli. Mun piti laittaa tämmönen pore tabletti tänne. Näin, tänne. Tänne se piti laittaa tähän veteen. Porisemaan tänne veteen. Mikä mulle äsken tuli, kun mä en tiedä, että mä laitan Pore-tabletin. Saakotin tänne kahvin joukkoon, niin meni kupillinen kahviakin ihan perseelleen. Mä en vielä pannua juonen, mulla on kohta kahvit. Kohta pannu tyhjä. Mä pitäis uutta keittää. Mä en tiedä mikä juttu mulle tuli, että mä äsken menin kaatamaan yhden kahvikupillisen joulun jo laittaa kahvia pois. Kun ei sitä juo erkkikään sitä Pore-tablettikahvia, sen ei pitäisi sinne vaikuttaa. Niin mä en tiedä mikä mulle tuli, että äsken tuli joku blackout mulle tuli, että joo, pistetään Pore-tabletti suoraan kahvin joukkoon. Mistä se tuli? Ja sitten mä katsoin, ai niin, mun selkäni takana on vesikuppi, mihin mä otan vettä. Ja mihin se Pore-tabletti kuuluu? Veteen, sekoitettuna, mutta ei. Olisi pitänyt vaan kuvata sekin toiminto, mutta mä en sitä kuvannut sitten. Joo, aika huonosti lähtee tääkin aamu tästä käyntiin, ei mitenkään ruusuisesti. Vähän väsyttää ja... Täällä vaan kuuntelees. Olen suolapatsas. Vittu kun ei pysty olemaan, kuulkaa silmiä heti siristää, saatana. Ja kun kuuluu vaan kellon raksunta kuuluu, mitä muuta ei kuulu. Joo, kyllä on hiljaista. Mutta ei siitä nyt sen hiljaisuudesta sen enempää, että kun se tässä tulee kohta 8 kelloja. Joo. Hitto. Kyllä vähän ravasee vielä nukkuu. En mä nyt valvonut kovin myöhään, mitä mä menin 10 jälkeen. Voisinko 10 jälkeen, ei 11 aikaan mennyt nukkuun. Mä laskin, että, tai katoin kellossa, että 8 tuntia olisi nukkumisaikaa meikäläisenä 8 tuntia. Saanut pystyy nukkumaan ennen kuin herätys soi, mutta silti ei siitä oikein tule mitään. Se unen laatu on sellaista paskaa. Ei sitä nukuta millään, jos unen laatu on heikko. Kyllä unen päästä sä nukahdat hyvin siihen, että nukahtamiseen minä en tarvitse mitään apuja niin kuin siihen saatanan nukahtamiseen. Mutta sitten sen unen laatu pitäisi olla parempi, ettei se ole sellaista kevyttä unta. Kunnon unta se pitäisi olla, mutta se on niin... Jotenkin semmoista, jotenkin se unen laatu on niin, mä en tiedä miten heikkoa unen laatu on, kun ei ihminen mukaan on mukaan nukkuvinaan. Luullaan, että se nukkuu ja silti se on valveilla. Se yrittää nukkua, mutta se ei nuku. Se on niin kuin joku unen ja valvetila tai joku sellainen unitila, mikä nyt onkaan sitten. Joku tämmönen paska, mikä välitila, mikä hitto se sitten onkaan, jos ei se pysty... Nukkuu, mutta ei nuku. Se on sellainen on-off-tilanne. Jotenkin se on sellainen jännä juttu, että unen laatukin on sellaista niin heikko kuin väsyttää. Ja perjantaina väsyttiin pirusti. Ja sunnuntaikin meni nukkuessa. Otin sitten siinä 4-5 välissä. Tai siinä jossakin kohdassa niin otin sitten päikkärit ja nukuin mä sitä tunnin, puolitoista tuntia päikkäreitä. Kun vaan oli semmonen, että ramasee niin ramasee. Näin. Pistetään tästä vähän. Lämmintä paitaa päälle, niin ei tuu kylmä, kun nytkin tuntuu, että menee kylmäaalto suoraan iholla oikein ihoonkin.
kylmäaalto oikein vie ihoa, että iho on kanan vihalla, kun se oikein kylmäaalto se oikein puree tuohon iholle, niin ei tee hyvää kylmää iholle. Kyllä se lämmintä pitää olla. Tästä. Näin se vaan menee. Ai ai ai. Housut menee vaihtoon. No voihan ne. En mä edes tainnut katsoa näitä housuja, että nää menee vaihtoon. Näissä on sitä... Vaikka nää tuntuu, että nää puhtaat housut. Mut kun näissä on joku saatanan paskaläikkä. Kun mä joskus törttelin jotain salatin kastiketta näihin housuihin. Vai mitä mä törttelin näihin housuihin. Viimeksi kun mä söin, niin mä tarvittelin jotain saatanan salatin kastiketta. Nää menee nyt niin äkkiä pesuun, mulla pitäisi olla jotain välistä tai jotain mulla pitäisi olla, että se ei näy. Näkyy siinä joku tummentuva paskaleikkä, näin se ei muuten ole mitään paskaleikkä. Joo, housut menee pesuun, meni vaihtoon. Mun aika parhaat housut menee pesuun, kun ruuan syönti on aika vaarallista. Tuntuu, että sulla on hyvät housut, mutta silloin, sillä hetkellä, kun sä et ajattele mitään, niin yhtäkkiä. Ei muuta kuin housut pesuun ja paidat pesuun, kun tulee kukkosoosia paidalle tai housuihin on salatinkastiketta. Viimeksi tässä jotain salatinkastiketta. Tässä on muun muassa talon salatinkastiketta, vaikka mä kuinka yritin syödä sotkematta. Mutta silti se lensi, kun se lähti kun Annikin tähti, niin se tuli päälle. Sä et pystynyt seivaan, pystynyt torjuun sitä mitenkään, että sun vaatteessa ei tulisi ruokaa, mutta silti tuli. Ja se on inhottava tunne, kun sitä salatin kastiketta ja ruokaa tulee päälle. Et housut menee nyt vaihtoon. Ei voi mitään. Sellaista se on. Housut pesuun. Olis pitänyt vaan katsoa nää tarkemmin ja pestä paremmin. Mutta ei voi mitään. Joo, mä rupeen tästä nyt ottaa toisia vaatteita ja katsoa toisia vaatetuksia, kun mun housut meni vaihtoon, niin ei mulla sen kummanpaa, ne oikein mukavaa alkavaa lyhyttä viikkoa ja piti katsoa täältä kalenterista, että se on enää neljä päivää, niin on joulukuu ja joulukin odotusaika on. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai. Kyllä. 4. Tai 3 enää, kun tämä maanantai on alkanut tässä, niin 3 enää. Kun maanantai on alkanut, niin 3 kokonaista päivää odottaa. Että alkaa joulukuu. Mutta ei siitä sen enempää. Katsellaan. Joo, ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunneille, niin pitäkää hyvä viikko ja oikein mukavaa viikkoa teille kaikille. Ja koittakaa jaksaa, kun se joulu sieltä ovelle kolkuttaa. Jos otatte kuuta nousemaan, mutta meikäläinen ei hirveästi, kun ei täällä olisi luntakaan. Ja ei tule joulujen fiilis, tulee ihan normaali viikko vaan. Ja viikonloppu, mutta ei siitä sen enempää näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt mä vien housut pesuun.